me katsomme tätä kansanjoukkoa täällä Kolbin seurahuoneen kentällä. Nu när vi ser på den här folkmassan här i Kolby. Taikka siellä radioiden ääressä kuuntelevia. Eller där vi radion där ni hör. Me huomaamme, että tuo Jeesuksen käsky ja valinta ja rukous on kantanut hedelmää. Så märker vi att denna Jesu befallning har burit frukt. Hän valitsi ne 12. Han utvalde dessa 12. Lähetti heidät. Och han sendi dem. Ja siitä alkoi seurakunta leviämään ympäri koko maailman. Och därifrån började församlingar uppstå runt hela världen. Niin että aikanaan noin 1000 vuotta sitten se saavutti myös tämän meidän rakkaan kotimaamme. Så att det för cirka 1000 år tillbaka kom också hit till vårt land. Täällä on jo vajaa 1000 vuotta uskottu Kristukseen, rukoiltu Kristusta ja seurattu häntä. Här har man nu under knappt 1000 år tillbett och bett till Gud, trott på Gud. Ja nyt on meidän vuoromme uskoa Kristukseen. Och nu är det vår tur att tro på Kristus. Olla hänen opetuslapsiaan. Och att vara hans lärjungar. Seurata hänen sanaansa. Och följa hans ord. Ja olla tuon siunauksen kannattamia. Och bli burna av välsignelsen. Ei se ole siinä, että me teemme, me lähdemme tekemään työtä. Det är inte där i att vi går ut för att arbeta. Vaan siinä, että Kristus kerran lähetti seurakuntansa. Utan där i att Kristus en gång sände sin församling. Ei vaan niitä 12, vaan heidän mukana koko seurakunnan. Inte blott de 12, utan hela församlingen. Ja sen tähden, tämän asetuksen ja siunauksen tähden, mekin saamme olla omalta osaltamme tässä työssä. Och därför så får också vi på grund av detta i vår tid verka i samma riktning. Täällä on paljon nuoria tyttöjä ja poikia. Här finns många unga, både pojkar och flickor. Tekin saatte olla tässä Kristuksen työssä. Också ni får vara här i Kristi verk. Siinä omassa kaveripiirissänne. Där i er egen kamratkrets. Te saatte kertoa ja olla todistus tämän ajan ihmisille. Ni får berätta och vittna för denna världens folk. Ihan sillä omalla tavallanne. På ert eget sätt. Te tapaatte paljon ystäviä, jotka eivät enää vaella kasteen armoliitossa. Ni träffar många som inte mera vandrar i dopets förbund. He ovat teidän ystäviään. Men de är era vänner. Te voitte aivan hyvin joskus sanoa heille. Ni kan alldeles gott någon gång säga åt dem. Että lähde joskus mukaan seuroihin. Att kom med till sammankomsten någon gång. Että kyllä niitä ennakkoluuloja on paljon. Och förutfattade meningar finns det ju alltid. Mutta lähde mukaan ja katsomaan. Men kom med och se. Ja näin saamme mekin olla omalta osaltamme tässä Herran työssä. Och så får vi var och en i vår eget ställe vara med i Herrens arbete. Ja jopa niin, että joskus se ystävä voi alkaa tarkemminkin kyselemään. Och kanske någon gång en vän börjar noggrannare fråga. Että voisiko hänestäkin tulla kristitty. Att skulle månne jag också kunna bli en kristen. Niin silloin hänelle voi tarkemmin selittää näitä asioita. Då kan man noggrannare berätta för honom om dessa saker. Ja kertoa myös tästä evankeliumin lahjasta. Och berätta också om evangeliets gåva. Että siellä Raamatussa on tällainen opetus. Att i Bibeln finns en sådan lärdom. Että Jeesuksen nimessä saa julistaa syntejä anteeksi. Att i Jesu namn får man predika syndernas förlåtelse. Ja näin voi ystävällisesti tarjota, että voisinko sellaisen sinulle julistaa. Och man kan också vänligen fråga att får jag predika detta åt dig. Vaikkapa niillä sanoilla, kun täällä ollaan opittu. Också med dessa ord som vi har här blivit lärda. Mutta työ on Herran. Men verket är Herrens.
Ette te valinneet minua, vaan minä valitsin teidät. Det är inte ni som har valt mig, utan jag som har utvalt eder. Että te menisitte ja kantaisitte hedelmää. Så att ni ska gå ut och bära frukt.